vielä käydä eduskunnassa, mutta eihän siellä tietenkään enää ketään ole. Kansanedustajat ovat luikkineet jo kesälomille tai kuten virallinen termi kuuluu istuntotauolle, josta palataan vasta syyskuun alussa. No ihan näin totuus ei tietenkään ole. EU-puheenjohtajuuden vuoksi esimerkiksi suuri valiokunta on jatkossa valmiudessa ja aikoo kyllä kokoontua heti ensi viikolla taas. Ja voi olla, että jokunen kansanedustaja joutuu uhrautumaan Porin jatseellekin. Ja elokuussa koittaa ankara arki, kun kansanedustajat joutuvat kokoontumaan eduskuntaryhmien kesäkokouksiin, mutta ei kerrota tätä yleisönosastoihin ja kansanradioon, ettei hyvä ärhentely mene ihan piloille. Mutta jos sitä vahingoniloa nyt jostain haluaa etsiä, niin sitten on tietenkin tämä ministerien kesälomat. Valtioneuvosto nimittäin eilen hyväksyi vuosilomaa vastaavat vapaat ministereille ja kas, siellähän onkin tämmöisiä mahtavia 2-3 viikon siivuja itse kullekin. No, tästäkin joku saattaisi tietysti kysäistä, että aika hyvin on lomaa tienattu noin 3 viikon työpuhteella. Politiikan tarkkailijat ovat panneet merkille, että Euroopan unionissa käy nyt hirmuinen kuhina, kun EU:n johtajanviroista yritetään sopia jopa niin, että sunnuntai-illaksi on kutsuttu kokoon ihan ylimääräinen huippukokous tämän takia. No miksi Saksalla ja Ranskalla on näin hirmuinen kiire? No tietenkin sen takia, että maanantaina unionin puheenjohtajuuden ottaa Suomi. Ja kun Antti Rinne paukauttaa nuijan pöytään, niin siitä onkin sitten oksat pois. No ihan näin asia ei tietenkään mene, sillä tämä on hallitusten ja nimenomaan isojen maiden hallitusten välistä peliä. Mutta Suomellakin on siinä oma sanansa sanottavana, vaikka Suomi otti hyvinkin kunniakkaasti ja kunnianhimoisesti tavoitteeksi tehdä EU:sta ilmastopolitiikan keihään kärki puheenjohtajakaudellaan, niin voi ikävä kyllä olla niin, että tavoitteeksi saattaa hyvin riittää se, että pitäisi nyt edes sen unionin kasassa. Ei helpolta näytä. Suurilla mailla on suurten ja pienillä mailla pienten maiden murheet. Täällä kotisuomessa keskusta näkyy jälleen siirtyvän K-linjalle vuosien tauon jälkeen, kun on tarjolla Kaikkosta, Kulmunia, Kärnää ja yksi Kurvinenkin oli varaa jättää Uuninpankolle korkoa kasvamaan. Ja jos eivät omat riitä, niin aina voi lainata kokoomukselta. Ainakin yksi Kanerva tulee heti ensimmäisenä mieleen. Mutta ei tämä peli vielä ihan Kulmunissa ole, koska huujen mukaan itse Paavo tutkii jo nimen muutosta. Tätä pitää vähän makustella. Käyrynen, Käyrynen, Käyrynen.